Sitten tullaan vauhdilla sieltä vasemmalta. Keskitys maalille. Vielä tulee jatkoja, komea osuma. Näin onnistuu FC Lahti ja oma poika Samuel Pasanen painaa pallon verkkoon. Kavisto Lukin ja siirtää viereen ja siinä on tämän ottelun tasoitusmaali. Kyllä vain, FC Lahti tulee tässä ottelussa tasoihin Pablo Andraden osumalla. Nyt se yrittää vasta iskuun ja nyt sitten Machado pinteestä, juuri kun pääsin sanomaan. Könkkölä. Nyt Andre liikkuu fiksusti tyhjään tilaan. Andrade keskittää vielä. Sieltä tulee pusku. Lahden kannattaa osassa nyt ja Cardoso tästä kun tulee 2-0 vielä siirto sinne keskelle. Ja näin se vain on, että FC Lahti karkkaa. 2 maalin karkumatkalle Pablo Andrade nikkaa siitä lähietäisyydeltä. Rastin onneksi ensin mainittu niistä toteutui. Ei kuitenkaan Heiskanen onnistu purkamaan, joten tilanne jatkuu. Andrade kääntö maalille ja pallo poppii ja se poppii aina maaliin asti. Näin tämä heikko purku postautuu ja Lukuinen, no katsotaan nyt, kun siinä on heti paikka ja siinä on maali! Samuel Pasanen ja Lahti saa loistaa! Ivanovic tulee nyt kärjestä vastaan, Lopez lähtee pystyyn, pallo tuleekin sinne ja tulee loistavasti Lopez! Kääntää kaatuu! Oi ja Lahti tasoittaa välittömästi! Pallo Pablo Andrade! Andraden keskitys nyt on vapaana siinä keskellä. Michael Lopez, mutta ei saa puskua maalia kohti. Ja myöhästyy myös puolustamasta Smithiä. Janssen vähän erikoiselta näytti. Inkinen hyvin jatkaa pallon eteenpäin kohti Pablo Andradea. Andrade nostaa pallon keskustaan ylärimaan, se on. Se varmasti Lahdelle kelpaa. Andrade mukaan hänen laukaus ja se on mainio vasurin kuti, mutta kiertää takanurkasta ohi. Yksi tappio, 2 tasapeliä. Ikään kuin luistelee tuossa Märälle Nurmela. Andrade, nopea pallo boksiin ja siellä on Lopez. Ei kuitenkaan pääse palloon ja jälleen Andrade keskittää. Hyvä pallo, mainio pääpuske. Knistan selvittää tämän ja kääntää toiseen suuntaan ja Remenko ehtiikö paikalle. Andrade ensimmäisenä paikalla, mutta hän osuu palloon siinä sen verran, että Andrade, yritys vasurilla yli maalin. Inter pelaisi 4 linjalla, mutta näin ei ole. 3 keskuspuolustajaa siellä vaikuttaisi olevan. Nyt tulee Lahti vastaiskuun. Ei tule vetopaikoille. Morais. Andrade. Andrade keskittää takatolpalle ja siinä on Lahden ehdottomasti paras paikka tässä ottelussa.
Andrade pitää pallon vielä kentällä. Lukinias, hyvä syöttö Andradelle. Andrade, jolla on erinomaiset vasurin pallot, ohittaa nyt Lindholmin. Andrade keskittää takatolpalle. Vehkonen vähän huono posku siinä, Lahden paikka. Jos vertaa sitä FC Lahtea, joka Toni Lindbergin alaisuudessa alkukaudesta pelasi, on tämä FC Lahti kyllä todella erinäköinen ja tulee nyt jälleen Hieman saa Selander nyt kintuilleen. Andrade lähtee tekemään nousua, ohittaa Pietsalon. Andrade hyvin Lukiniasille. Lehtonen vastassa. Andrade nyt boksista pääsee syöttämään maalin edun.